Lauhavuoren kansallispuistossa tai joku kivijata vai mikä tämän paikan nimi nyt olikaan. Ja missä nyt ollaan parasta aikaa. Kai täällä jotain kertomustakin tästä on. Kive on niin maan perkeleesti. En tiedä mistä tääkin on tullut tää. Tuolla tulee joku opastettaulu, niin katsotaan mitä siinä näkyy. Tässä on jotain kertomusta. Tätä on ihan tautisesti täällä keskellä mettä. Tää on kävelty noin suurin piirtein 4,5 kilometriä nyt. Tämmöttä, ja tuo on jotain. Kerros kattoo sekin vielä, mitä ottaa muutaman kuvakin täältä osuun.